Oikein hyvää tiistai-iltapäivää ja tervetuloa työsuojeluhallinnon verkkoseminaariin. Aiheemme tänään on uusi työaikalaki, työajan suunnittelu ja seuranta. Minä olen Virpi Vento ja toimin tämän verkkoseminaarin tuottajana. Tapahtumaan on ilmoittautunut 1300 osallistujaa, joten meillä on varsin hyvän kokoinen porukka tänään tämän asian äärellä. Kerron tähän alkuun muutaman käytännön asian. Saanko seuraavan dian? Eli voitte esittää kysymyksiä asiantuntijoillemme chatissa. Chat löytyy ruudun oikeasta reunasta. Chat pidetään auki kello 16.15 saakka, eli noin vartin verkkoseminaarin jälkeen. Esitysmateriaali on jo viety sivulle työsuojelu.fi/live3. Ja tälle samalle sivulle viemme myöhemmin verkkoseminaarin tallenteen. Tallennetta pääsee katsomaan myös tästä samasta osallistujalinkistä, josta nyt liityitte verkkoseminaariin. Ja tämän linkin kautta pääsette katsomaan myös chatin kysymyksiä ja vastauksia jälkikäteen. Saisinko seuraavan dian? Eli nyt pääsemme itse aiheeseen. Verkkoseminaarin kouluttajana toimii lakimies Aki Eriksson Etelä-Suomen aluehallintoviraston työsuojelun vastuualueelta. Laitan täältä Akin videon näkyviin, niin pääset aloittamaan. Pieni hetki. Ole hyvä, Aki. No niin, kiitos Virpi. Oikein hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Tosiaan, tänään ollaan kokoonnuttu uuden työaikalain suunnittelun ja seurannan teeman ympärille ja mielenkiintoinen tunti varmasti tulossa. Puhuin uudesta työaikalaista, joka toki sitä onkin. Lakihan on ollut voimassa ensimmäistä 2020 alkaen, eli sinänsä ihan upouudesta laista ei enää ole kysymys, mutta lain siirtymäaika päättyy nyt vuodenvaihteessa ja siksi tämä tänään pidettävä teema on ajankohtaisempi kuin koskaan ja siihen liittyen varsinkin se työajan enimmäismäärä, johon pääsemme kohta sukeltamaan, on hyvinkin ajankohtainen. Lain siirtymäsäännöksistä mainittakoon sen verran, että edelleen saattaa olla vanhan lain aikaan tehtyjä työehtosopimusmääräyksiä, jotka ovat sitten työehtosopimuksen voimassaoloon saakka voimassa, eli tällainen pieni, voisiko sanoa disclaimeri näiden osalta, eli se oma työehtosopimus on syytä tietää ja tuntea. Sen lisäksi tähän siirtymäsäännökseen liittyy myöskin näihin poikkeuslupiin liittyvä asia, josta on syytä tässä kohtaa huomauttaa ja muistuttaa, eli käytännössä niin, että vanhan lain aikaan annetut poikkeusluvat niin on syytä nyt sitten, mikäli niille poikkeusluville edelleen tarve olemassa on, niin nyt sitten hakea uudelleen, eli myös niiden voimassaolo päättyi vuoden vaihteeseen. Lisätietoja löytyy meidän nettisivuilta. Mutta varsinaisesti tämän verkkoseminaarin aiheet on palasteltu tämmöiseen kolmeen teemaan. Aluksi puhutaan hiukan työaikasuunnittelun raameista, eli oikeastaan voisiko sanoa suorittavan työn työaikajärjestelmistä ja miten ne muuttui uuden työaikalain voimaan tultua ja mitä päivityksiä niihin tehtiin. Lepoaikojen merkitys kasvoi, eli paneudutaan myöskin lepoaikasäännöksiin siinä mielessä, että mitäs uutta meille sieltä tuli, ja puhutaan myös yötyöstä. Enimmäistyöaika, sen seuranta on se iso uusi juttu, mitä tosiaan laissa säädettiin, siirryttiin ylitöiden enimmäismäärän seurannasta työajan enimmäismäärän seurantaan, ja se on iso muutos, ja säännös sinänsä ei välttämättä vastaa kaikkiin käytännön kysymyksiin, joten tänään tämän päivän koulutuksen jälkeen toivottavasti kaikilla on ainakin paremmat valmiudet miettiä sitä työajan enimmäismäärän seurantaa omalla työpaikalla. Eli keskustellaan siitä, miten tämä seurantajakso määritellään, mitä seurataan ja miten esimerkiksi vuosiloma ja muut vapaat vaikuttaa tähän enimmäistyöajan seurantaan. Lopuksi vielä sitten käsitellään hiukan työaika-asiakirjoja
ihan maininnan omaisesti paneudutaan työvuoroluetteloon ja työaikakirjanpitoon, mikä niissä muuttuu ja mitä niistä on jokaisen hyvä tietää. Mutta aloitetaan työaikasuunnittelun raameista. Niin kuin tulin tuossa todenneeksi, niin tänään keskitytään tällaiseen tyypillisesti suorittavan työn työaikakysymyksiin ja siksi yleistyöaika ja jaksotyö semmoisina tyypillisimpinä työaikamuotoina tänään käsittelyssä. Hiukan vuorotyön järjestämisestä, yötyöstä ja sitten sopimukseen perustuvasta säännöllisestä työajasta. Mitä muutoksia siihen liittyy? Yleistyöaikasäännös sinänsä ei mihinkään muuttunut. Se on kuitenkin kaiken tavallaan pohja. Eli yleistyöaika säännös edelleen on sen 8 tuntia vuorokaudessa, 40 tuntia viikossa. Se on se lähtökohta, josta työaikaa lähdetään suunnittelemaan. Säännöshän ei sinänsä ota kantaa siihen, mihin kellonaikaan tai mihin viikonpäiviin tämä työaika määritellään. Eli siis sen, että onko esimerkiksi työviikko 5- tai 6-päiväinen, niin siihenhän säännös ei ota kantaa. Sen lisäksi säilyy edelleen tämä mahdollisuus järjestää keskimäärin 40-tuntiseksi 52 viikon ajanjakson aikana. Eli siinä tämä keskimääräinen työaika, johon liittyy myöskin kiinteänä osana sitten tasoittumisjärjestelmä, niin tämä mahdollisuus säilytettiin. Niin ikään jaksotyösäännös sisällöltään säilyi. Eli jaksotyö työaikamallina hivenen ehkä, voisiko sanoa, kuormittavampi työaikamalli kuin tämmöinen 8 tuntia päivässä tyyppinen työ. Eli siinä mielessä tämä työaika voidaan jaksotyössä joko 3 tai 2 viikon jaksoihin, 120 tuntia 3 viikossa tai 80 tuntia 2 viikossa, tämän tyyppisiin työaikamalliin mahdollisuus tietyn tyyppisissä töissä on ryhtyä. Niin ikään voidaan keskimääräistä jaksotyöaikaa, eli niputtaa näitä jaksoja niin, että 2-3-viikkoisjakson työaika tai 3-2-viikkoisjakson työaika on enintään 240 tuntia. Tälle kuitenkin pieniä rajoituksia, eli kuitenkaan 3 viikon jaksolla se työaika ei saisi ylittää 128 tuntia, eikä 2 viikon jakson aikana 88 tuntia. Tästähän me havaitaan jo se, että tämä tämmöinen niputtaminen, keskimääräinen jaksotyö on mahdollista perustelusta syystä. Laissa mainitaan siis työn tekniset järjestelyt tai epätarkoituksenmukaiset työvuorosuunnittelut työntekijän näkökulmasta, tämän tyyppisiä syitä, mutta huomataan myöskin, että ei se jousto ole valtava, eli me puhutaan 8 tunnin lisämahdollisuudesta käytännössä, mitä tällä niputtamisella on mahdollisuus saada. Se, mikä tässä säännöksessä kovasti muuttui tai oli odotettua ja toivottua ja mitä varten tämäkin tässä nyt esillä on, niin tämä säännöksen tyhjentävä luettelo siitä, missä töissä jaksotyötä voidaan tehdä, on ollut vanhan lain lista on ollut auttamatta vanhentunut ja sitä modernisoitiin nyt tässä lainmuutoksen yhteydessä. Siellä jonkin verran yhdisteltiin näitä toimialoja tai töitä, joissa jaksotyö on mahdollista. Siellä myös puututtiin sellaisiin työneuvoston ratkaisukäytännössäkin jo havaittuihin ongelmakohtiin, kuten esimerkiksi ensihoitajan työ, ambulanssin kuljettajan työ, jossa on ollut tämmöinen ongelma tai murhe siihen liittyen, miten jaksotyötä voidaan siinä työssä teettää. Ja oikeastaan siirryttiin enemmänkin tarkastelemaan kutakin työtä työnä, eikä sitä paikkaa, jossa työtä tehdään. Ja tämä oli toki hyvin tervetullut uudistus. Mutta korostan edelleen sitä, että laista löytyy siis luettelo niistä töistä ja tehtävistä, joissa jaksotyötä ylipäätänsä voidaan sitten soveltaa. Lisäksi tuli lakiin joustava työaika, liukuva työaika. Liukuva työaika siis säännöstä hiukan päivitettiin ja työaikapankki nostettiin lakiin lain tasolle. Nämä on enemmänkin sellaisia asiantuntijan työhön liittyviä, siis tyypillisesti asiantuntijatyöhön liittyviä työaikajärjestelmiä ja näitä käsitellään sitten verkkoseminaarissa toukokuun alussa.
5.5. eli kannattaa laittaa jo kalenteriin tämä päivämäärä ja silloin päästään pureutumaan näihin. Lisäksi keskustellaan silloin sitten hiukan enemmän myöskin tuosta työaikakuormituksesta. Mutta tämä on semmoinen päivämäärä, joka on hyvä laittaa muistiin, mutta tietoisesti siis näistä, vaikka uuteen työaikalakiin olennaisesti liittyvätkin, niin näitä käsitellään myöhemmin. Vuorotyösäännös vaihtoi vähän niin kuin paikkaa. Vuorotyösäännös siirtyi osaksi näitä työaikajärjestelmiä siihen lukuun, siis heti työaikalain alkuun. Ja tällä vuorotyöllä se ei varsinaisesti ole tällainen työaikajärjestelmäsäännös tai työaikamalli, vaan enemmänkin kyse on määritelmäsäännöksestä, eli laissa mainitaan niin, että tämmöinen työ voidaan järjestää vuoroihin ja määritellään myöskin se, mitä lain tarkoittamalla vuorotyöllä tarkoitetaan. Eli vuorojen on vaihdettava säännöllisesti ja muututtava ennakolta sovituin ajanjaksoin. Tämä vastaa toki vanhaa lakia tämä määritelmäsäännös, mutta on silti ehkä korostuneen tärkeä siinä, että tällä on vaikutus siihen oikeuteen teettää yötyötä. Ja vanhassa laissa yötyön teettämisoikeus oli tietyn tyyppisiin vuorotöihin, ja nyt uudessa laissa niin tämä yötyön teettämismahdollisuus nivotaan nimenomaan tähän vuorotyön määritelmäsäännökseen. Tosiaan yötyötä niin kuin totunnaisestikin on työ, jota tehdään ilta 11 eli kello 23 ja aamu 6 välisenä aikana. Ja tähän pykälään tuli semmoinen toivottu jousto, eli yötyön teettäminen säännöllisesti on mahdollista vain tässä lainkohdassa mainituissa töissä. Mutta tilapäinen tai tämmöinen epäsäännöllinen yötyö muuttui sallituksi. Ja siinä on varmasti sellainen jousto, jota varsinkin kansainvälisissä yrityksissä on osattu toivoa. Eli tällä tavalla lainsäätäjä vastasi globaalin ja ehkä tämmöisen 24/7 yhteiskunnan tarpeisiin. Eli tämmöinen epäsäännöllinen yötyö olisi jatkossa sallittua myöskin niillä toimialoilla, joita ei yötyösäännöksessä mainita, ja ilman erillistä poikkeuslupaa tähän. Aikaisemminhan tällainen tilapäinenkin edellytti sitten poikkeuslupaa, jos ei kyse ollut niistä toimialoista, joita säännöksessä mainitaan. Eli tässä tällainen yötyöhön liittyvä jousto. Sen vastinparina kuitenkin niin jaksotyö ja keskeytymätön vuorotyö, niin hiukan sitten tämmöinen työaikasuojelullinen aspekti, eli siellä tämä maksimi peräkkäisten yövuorojen määrä tiputettiin 7-5, kuitenkin niin, että työntekijän erillisellä suostumuksella voidaan tehdä se 7 peräkkäistä yövuoroa. Eli tähän tuli tavallaan tällainen, voisiko sanoa työaikasuojelullisesti, ettei näissä muutenkin kuormittavissa, eli jaksotyössä ja keskeytymättömässä vuorotyössä, niin ettei niissä työaikamalleissa niitä peräkkäisiä yövuoroja niin paljon pystyisi tekemään. Eli tavallaan vapauden vastapainoksi tuli sitten tietynlaista tiukkuutta. Sopimismahdollisuus hiukan kasvoi, eli tämä sopimukseen perustuva säännöllinen työaika, eli siis paikallisesti sopien määriteltävä työaika, niin sitä hiukan löyhennettiin, hiukan kasvatettiin sitä sopimismahdollisuutta aikaisemmasta 1 tunnin vuorokautisesta säännöllisen työajan pidentämisestä, niin kasvatettiin se 2 tuntiin. Eli tällöin se mahdollistaa 10 tunnin työpäivän tekemisen myöskin niin kuin tämmöisessä, voisiko sanoa, muussa kuin esimerkiksi jaksotyössä, niin sitten on mahdollista paikallisesti sopien tällainen lavennus tehdä. On kuitenkin hyvä huomata, että tästä voi olla työehtosopimuksessa määräyksiä, jotka sitten rajoittaa tätä sopimismahdollisuutta, mutta kuitenkin lainsäätäjä tämmöisen mahdollisuuden antaa. Ja tässä on kuitenkin tärkeää pitää silmällä sitten tämän 48 tunnin viikoittaisen työajan reunaehtoa, eli ihan
ihan villiä ja vapaata ei myöskään tämmöinen paikallisesti sopien tehtävä työaikamalli voi olla. Ja työn on myöskin seuranta tai tämmöisellä 4 kuukauden seurantajaksolla tasoituttava siihen 40 tuntiin. Eli tämäkin logiikka keskustelee sen myöhemmin puhuttavan työajan enimmäismäärä asian kanssa, tämä seurantajärjestelmä logiikka. Mutta levätäkin pitää. Ja selvää on, että oikeastaan nyt työaikalain uudistuksen yksi sellaisia ehkä silmiinpistävimpiä tavallaan periaatteellisia juttuja on nimenomaan se, että vapauksia, mitä luotiin asiantuntijatyöhön, niin toisaalta sitten myöskin nämä lepoaikoihin liittyvät asiat hiukan tiukkeni, ja se onkin ehkä se semmoinen niin kuin trendi tässä lain muutoksen yhteydessä. Siirryttiin siis siihen. Lainsäätäjän vahva viesti on se, että tämmöinen terveellinen ja turvallinen työaikasuunnittelu edellyttää sitä, että vuorokautinen lepoaika pitäisi pääsääntöisesti olla 11 tuntia. Keskeytymätön vuorokausilepo. Ja se on niin kuin hyvin, hyvin vahva pääsääntö, ja siitä edelleen vanhan lain logiikkaa mukaillen niin poikkeuksia on pitkä liuta. Ja siellä kuitenkin jotenkin kallistettiin tai muutettiin tämä logiikka niin päin, että se pääsääntö kulkee siellä mukana vahvasti. Ja se näkyy ennen kaikkea tässä jaksotyöhön liittyvässä lyhennetyssä vuorokausilevossa, johon palataan muutaman kalvon päästä konkreettisen esimerkin keinoin. Eli jaksotyössä työjärjestelyihin liittyvästä syystä se 9 tunnin lyhennetty vuorokausilepo on edelleen mahdollinen, mutta ei ehkä samalla tavalla kuin vanhan lain aikaan, niin se ei saisi olla se pääasiallinen tapa jaksotyössä järjestää vuorokausilepo. Liukkuvaan työaikaan ja joustotyöaikaan on mahdollista tiputtaa vuorokausilepo 7 tuntiin. Ja tässä se tietysti se logiikka on se, että sekä liukuvassa että ennen kaikkea joustotyöajassa niin työajan suunnittelu on korostuneesti työntekijän vastuulla, jolloin vastuun ja vapauden tämmöisellä parivaliakolla voidaan ajatella, että se vuorokausilepo voidaan tiputtaa silloin, se yhdenjaksoinen vuorokausilepo sinne 7 tuntiin. Myöskin tämmöinen paikallisen sopimisen ideologia säilytettiin, eli tilapäisesti työntekijöiden edustajan kanssa voidaan sopia 7 tuntiin lyhentämisestä, ja sitten vielä tämä hurjalta tuntuva 5 tunnin yhdenjaksoinen vuorokausilepo, eli niin, että lyhennetty vuorokausilepo olisi ainoastaan 5 tuntia, niin tämä on rajoitettu tietysti tietyn tyyppisiin tilanteisiin ja ainoastaan 3 peräkkäisen vuorokausilevon aikana. Siellä laissa on siis lista niistä tilanteista, joissa tällainen lyhennetty, näinkin radikaalisti lyhennetty vuorokausilepo voi tulla kysymykseen, vuoronvaihtotilanteet, tällainen päivän jaksolle pirstaleisesti useisiin jaksoihin hajotettu työpäivä, tietynlaiset työ- ja asuinpaikan etäisyyteen liittyvät perusteet, sitten tämä kausiluontoiset ja ruuhkahuiput, tapaturman vaara, turvallisuus- ja vartiointityö ja tämmöiset välttämättömät toiminnan jatkumisen kannalta olevat työt, niin niissä tämä vuorokautisen lepoajan lyhentäminen 5 tuntiin ylipäätänsä voi tulla kysymykseen. Mutta tosiaan meillä on jonkin verran tämän lain voimaantulon jälkeen, eli vuoden 2020 aikana tullut yhteydenottoja ja korostuneesti tuolta terveydenhuollon puolelta, liittyen siihen, miten jaksotyössä tämä lyhennetty lepoaika saadaan, voidaan ja tulisi järjestää. Ja sitä varten sen tähän otin meille esille, että asia tulisi nyt sitten yhdessä käsiteltyä. Tosiaan, niin kuin sanottua, niin tämä 11 tunnin vuorokausilepo on jaksotyössäkin se pääsääntö. Eli siihen pitää pyrkiä. Ja työn järjestelyihin liittyvistä syistä se jaksotyössä voidaan lyhentää 9 tuntia. Hallituksen esityksessä
niin kuin lain esitöissä on puhuttu säännönmukaisesta ja tämän tyyppisiä ilmauksia käytetty. Ja me työsuojeluhallinnossa ajatellaan niin, että tämmöinen lain tulkinnan yleinen logiikka on se, että lain sanamuodon mukainen tulkinta puhuu järjestelyihin liittyvistä syistä. Ja kysymyksiä, joita meille on tullut, niin on se, että saako tämä lyhennetty lepoaika olla säännöllistä ja mitä sillä säännöllisyydellä tarkoitetaan. Tämä kysymys varmaan viittaa nimenomaan siihen hallituksen esityksen säännöllinen, epäsäännöllinen termistöön. Ja tässä se vastaus ajatellaan olevan niin, että se säännöllisyys ei ole se juttu, jos se oikeasti liittyy työjärjestelyihin niin kuin erityisesti. Se ei saa siis olla pääsääntö, mutta se, että se esimerkiksi vuoronvaihtotilanteisiin liittyy tietynlaisella säännönmukaisuudella, niin se olisi mahdollista myös jaksotyössä tehdä niin. Sitten oli kysymys siitä, että pitääkö nämä perusteet, eli nämä työjärjestelyihin liittyvät syyt, olla jossain kirjattuna. Tämä on sellainen asia, jota esimerkiksi tai laissa ei edellytetä niiden kirjaamista minnekään, mutta sanotaan niin päin, että ne on tietysti, koska ne pitää olla hyvin tarkkaan harkittuja. Me puhutaan poikkeuksesta pääsääntöön. Ja esimerkiksi kun asiaa käsitellään yhteistoiminnassa, niin tietysti tämän tyyppisissä asioissa niin pitää olla niin kuin kerrottuna, ja toisaalta esimerkiksi työsuojelutarkastuksella, niin työnantajalla pitää tarkasti olla tiedossaan, että miksi on käytetty tällaista lyhennettyä lepoaikaa. Eli siinä mielessä ne pitää olla työnantajalla tiedossa, mutta mitään erillistä kirjaamisvelvollisuutta siihen ei liity. On kysymys myöskin siitä, että mitä jos työntekijä toivoo tällaista lyhennettyä vuorokausilepoa, niin saako se olla perusteena. Ja hallituksen esityksessä nimenomaan mainitaan, että vuoronvaihtotilanne ja työntekijän oma toive voisivat olla tällaisia lyhennetyn vuorokausilevon tilanteita. Ja toisaalta myöskin varmasti tämä työvoimapula on yksi sellainen, joka on työn järjestelyihin liittyvä syy lyhentää 9 tuntiin tämä vuorokausilepo jaksotyössä. Mutta tämä on ollut selvästikin sellainen hyvin, hyvin puhuttava ja kiinnostusta herättävä teema, jaksotyö ja lyhennetty lepoaika, ja siksi se tähän otettiin. On kuitenkin hyvä huomata, että meillä jaksotyötä tehdään hyvin erityyppisissä töissä. Ja silloin se tavallaan, miltä kannalta esimerkiksi työjärjestelyitä katsoo tai vaikka sitä säännöllisyyttäkin päätyy arvioimaan, niin ne on hyvin erityyppiset ne tilanteet eri toimialoilla erityyppisissä töissä. Korvaava vuorokausilepo. Tässäkin pieniä tiukennuksia. Eli aina kun tästä pääsäännöstä sitä vuorokausilepoa lyhennetään, eli kun on kyse lyhennetystä vuorokausilevosta, niin silloin se korvaava vuorokausilepo on annettava sen seuraavan vuorokausilevon yhteydessä. Eli kun me muistetaan, että se on niin kuin vuoron alkamisesta 24 tunnin aikana se lepoaika annettava, eli sieltä siis seuraa myös se seuraava vuoro, ja sitten sen seuraavan vuoron jälkeen on seuraava vuorokausilepo, niin sen yhteydessä se korvaava vuorokausilepo on annettava. Ja jos se nyt ei työjärjestelystä johtuvista painavista syistä ole mahdollista, niin sitten viimeistään, niin pian kuin mahdollista, viimeistään 14 vuorokauden kuluessa. Eli tässäkin kiinnitän huomiota siihen, että me puhutaan painavista syistä. Eli siis pitää pyrkiä järjestelmällisesti siihen, että se annetaan seuraavan vuorokausilevon yhteydessä. Ja jos jotain painavaa syytä on sille, ettei se annettaisi. Siis työaikaa suunniteltaessa, työvuoroja suunniteltaessa, niin jos on joku sellainen painava syy, niin sitten se voisi olla mahdollista antaa myöhemmin, niin pian kuin mahdollista, kuitenkin viimeistään 14 vuorokauden kuluessa. Eli tässä tapahtui tiukennus aikaisemmasta kuukaudesta siihen 14 vuorokauteen. Ja tämä vuorokausilepo on kuitenkin se, voisiko sanoa, tärkein palautumisen instrumentti, mitä meillä työaikalaissa on, ja siksi on työaikasuojelullisesti merkittävää, että
pitää antaa mahdollisimman pian ja mahdollisimman siihen kuormitushetkeen liittyen. Siinähän me puhutaan silloin siitä, että siinä on myös aika paljon työaikaa alla, eli siis on tehty aktiivisesti työtä ja siihen liittyen on enemmän kuin kohtuullista, että myöskin se vuorokausilepo annetaan mahdollisimman pian. On hyvä huomata, että korvaava lepoaika annetaan yhdenjaksoisena, eikä sitä saa sijoittaa varallaoloajalle. Siinähän tämä varallaoloaika muuten sitten saattaisi tämän korvaavan lepoajan vesittää. Mehän tiedetään, että tämä yhdenjaksoinen vuorokausilepo voi, tai sitä ei estä varallaolo, mutta nimenomaan tämän korvaavan lepoajan, niin sitä ei saa sijoittaa varallaoloajalle. Eli tämäkin on sellainen niin kuin työaikasuunnitteluun liittyvä tärkeä huomio. Eikä tästä saa myöskään sopia toisin työehtosopimuksella, joten tämä on kyllä sellainen asia, jota lainsäätäjä on pitänyt erittäin tärkeänä. Sitten siirrytään tähän enimmäistyöajan seurantaan, joka on nyt sitten se iso kysymys. Ja säännös sinänsä on ehkä, voisiko ajatella, että se on susi lampaiden vaatteissa. Se on säännös, joka on aika tuntuu yksinkertaiselta, kun se ensimmäisen kerran lukee ja se vaikuttaa silleen mahdolliselta toteuttaa, mutta sitten kun siihen asia oikein paneutuu ja sitä rupeaa käytännössä soveltamaan, niin saattaakin yllättäviin esteisiin törmätä. Eli säännöksen mukaan siis niin työntekijän työaika ylityön mukaan lukien ei saa ylittää keskimäärin 48 tuntia viikossa 4 kuukauden seurantajakson aikana. Eli tässä tuli jo monta asiaa ihan yhteen lauseeseen sanottuna. Tämä 4 kuukauden seurantajakso on semmoinen ensimmäinen asia, johon pitää kiinnittää huomiota. Eli laki tuntee vain 4 kuukauden seurantajakson ajanjakson. Vanha ylityön enimmäismäärien seurantaa tehtiin sekä 4 kuukauden jaksolla että kalenterivuodessa. Nykyisin laki ei tunne enää kalenterivuotta, vaan keskittyy tällaiseen lyhyempään jaksoon. Toki valtakunnallisilla tai siis työehtosopimuksilla tästä voidaan sopia toisin ja aika monissa työehtosopimuksissa onkin sovittu toisin, eli se voidaan kasvattaa työehtosopimuksella 6 kuukauteen tai erityisistä teknisistä tai työjärjestämistä koskevista syistä niin jopa 12 kuukauteen. Tässä kuitenkin näkyy se, että lainsäätäjä ajattelee niin, että tämä työn ei pitäisi olla niin, että se ruuhkautuu hetkellisesti liikaa, vaan mitä lyhyempi seurantajakso, sen työaika suojelullisesti parempi. Mutta kuitenkin jätetty se sopimismahdollisuus osapuolille, siis ammattiliitoille niin, että mikäli toimialalle on tarve sille pidemmälle tarkastelujaksolle, niin se on kuitenkin jätetty mahdolliseksi. Mutta laki puhuu siis 4 kuukauden seurantajaksosta. Tosiaan tämän työajan enimmäismäärän seuranta edellyttää tietynlaista laskutoimitusta, eli sitä, että jos ajatellaan, että säännöllinen työaika 40 tuntia viikossa, ja sitten tämä työajan enimmäismäärä puhuu siitä, että saa keskimäärin olla 48 tuntia viikossa, ja silloinhan, että me saadaan siitä tieto, niin meillä täytyy olla seurantajärjestelmä, josta me pystytään havaitsemaan, että ei tämä keskimääräinen 48 tunnin aika ylity. No. Ensin pitää tietää, mikä huomioidaan työaikana enimmäismäärän laskennassa. Meillä on työaikalain 3 pykälässä on työajan määritelmäsäännös, eli mitä on työaika. Työaika on työhön käytetty aika ja aika, jolloin työntekijän on velvollinen olemaan työntekopaikalla. Tämä selvä. Eli sinänsä määritelmä on tämä. Se, mikä siinä hiukan muuttui, on se, että tämä määritelmä ei ole enää toisin sovittavissa. Eli se on myöskin sellainen hyvä huomio siitä, että nyt se on puhtaasti työaikalaista kumpuava määritelmä, jota sitten tämän sisältöisenä tämä vastaa direktiiviä ja EU-oikeus määrittelee työajan käsitettä nyt sitten jatkossa vielä voimakkaammin kuin tähän mennessä. Ja tämä onkin sellainen asia, joka on mielenkiintoista, että kuinka tämä on työehtosopimuksessa noteerattu, että tästä asiasta ei oikein sopisi enää tai saisi enää oikein toisin sopia.
me kuitenkin tiedetään, että tämän työaikakäsitteen, voisiko sanoa rajamailla, on sellaisia välttämättömiä terveystarkastuksia tai päivystysluontoinen varallaolo, jotka kuitenkin niin kuin, tiedetään kuuluvan tähän työajan käsitteen alle, vaikkei kysymys varsinaisesti olekaan työhön käytetystä ajasta tai työpaikalla olemisesta. Mutta tämä työajan käsite on siis se, mistä tämä työajan enimmäismäärä laskentakin lähtee liikkeelle. Eli työaikaa seurataan. Siitä vastinparina on hyvä huomata, että siinä laskennassa ei oteta mukaan kuitenkaan sellaisia niin kuin tavallaan aikaeriä, vaikka niistä maksettaisikin ihan säännöllinen palkka. Eli palkalliset arkipyhät, työajan tasoittumisvapaat, eli siis pekkaset tai matka-aika, jos ei siis matka-aika ole työaikaa, eli siis tehdä töitä sillä matka-ajalla, niin tämmöiset asiat, vaikka niistä palkka maksettaisiinkin, niitä ei tässä työajan enimmäismäärän laskennassa oteta sellaisenaan huomioon. No sitten seuraavaksi pitää tietää, mitä tarkoitetaan 4 kuukauden ajanjaksolla. Mikä se on? Onko se sellainen rullaava, että millä tahansa sattumanvaraisesti valitulla 4 kuukauden jaksolla tämä 48 tunnin keskiarvo pitää toteutua, vai mitä se on? Ja tästä on kyllä tämän menneen vuoden aikana syntynyt sellainen niin kuin yhteisymmärrys, että tällä tarkoitetaan nimenomaan ajanjaksoa, jolla on alku- ja loppupiste. Eli se, että ja tähän me saadaan myöskin tulkinta-apua EU-oikeudesta, eli tässä kotiläksyksi muutama EU:n tapaus ja myöskin tämä komission tulkitseva tiedonanto, josta voidaan niin kuin päätellä, että tällä 4 kuukauden seurantajaksolla tarkoitetaan nimenomaan ajanjaksoa, jolla on alku- ja loppupiste. Toki, mikäli työpaikalla työnantaja päätyy siihen, että se seuranta tapahtuu rullaavana, eli millä tahansa 4 kuukauden jaksolla, niin se on ihan mahdollista. Sehän on työntekijää suojaavampi, eikä toisaalta direktiivin tai työaikalain sanamuodosta johdu, etteikö se olisi mahdollista, mutta sitä ei vaan erikseen edellytetä. Eli se, että se alku- ja loppupiste sieltä löytyy, niin se on ihan fine. Laki ei ota kantaa siihen, miten tämä työajan enimmäismäärän laskennan jakso suhteutuu esimerkiksi jaksotyöjaksoihin tai muuten. Eli sellaista johtoa ei pysty työaikalaista tai direktiivistä löytämään, että miten näiden pitäisi kulkea käsikynkkään. Mutta sitten se iso kysymys, miten tämä pitäisi hoitaa käytännössä? Ei ole ollenkaan helppo. Vielä ollaan varmaan kaikki vähän niin kuin kartalla, mutta sitten kun sitä rupeaa käytäntöön soveltamaan, niin saattaakin mennä sormi suuhun. Ja vaihtoehtoja onkin useita. Se pääasia on tiedostaa ja ymmärtää se, että työaika ei saa ylittää sitä 48 tuntia keskimäärin viikossa. Se me myös tiedetään niin kuin EU-oikeuden vaikutuksesta, että tiedetään, että vuosiloma ja sairauspoissaolot, niin ne ei saisi vaikuttaa siihen tehtävän työmäärään lisäävästi. Eli tämmöisen järjestelmän kun luo, niin sitten ollaan niin kuin lain hengen piirissä. Mä annan pari esimerkkiä, 2 tai 4, se on hiukan laskentatavasta riippuen, mutta annan esimerkkejä siitä, miten tämä ainakin niin kuin työsuojeluviranomaisen mielestä voitaisiin järjestää. Ja tämä ensimmäinen esimerkki 1 siis on voisiko sanoa ehkä sellainen direktiivin tai hallituksen esityksen mukainen malli. Hallituksen esitykseen tämä malli on otettu esimerkin omaisesti osoittamaan vuosittaisen työajan määrän muutosta suhteessa vanhasta laista uuteen lakiin, mutta se kuitenkin sinne on kirjattu ja sinänsä arvokas esimerkki, että sen pohjalta voidaan tai on voitu tämä malli rakentaa. Ja tällöin tässä myöskin tämä esityslogiikka menee niin, että mä esitän ensin tämmöisen vuositason mallin, jotta pääsette paremmin kärryille, miksi olen päätynyt 4 kuukauden seurantajaksolla sellaiseen malliin. Ja korostan tässä kuitenkin, että laki tuntee vain tämän 4 kuukauden seuranta, mutta niin kuin hyvin tiedetään, niin monilla toimialoilla se koko vuoden seurantajakso on mahdollinen. Tässä esimerkki 1, niin
ajatellaan niin, että työaikadirektiivin tuntema 4 viikon vuosiloma, niin se vaikuttaa suoraan jakajaan. Mehän tiedetään, että vuodessa on 52 viikkoa, joista 4 viikkoa on sitä direktiivin edellyttämää vuosilomaa. Ja silloin jakajana käytetään 48 viikkoa ja nämä vuosilomaviikot otetaan sieltä seurannasta kokonaan pois. Kuitenkin niin, että me tiedetään, että kansallisesti meillä on hyvin tyypillistä, että vuosiloma on enemmän kuin se 4 viikkoa. Ja mitä me sille ylimenevälle tehdään, joko sille viikolle tai virkamiehille jopa pidemmälle ajalle, mitä me sille tehdään? Ja siihen mun vastaukseni on tällainen tietyn tyyppinen neutralointi. Eli että nämä 4 viikkoa ylittävät vuosilomat ja esimerkiksi sairauslomat, ne kirjataan säännöllisen työajan mukaisina tunteina sinne kirjanpitoon. Eli siihen kirjanpitoon tai siihen järjestelmään, jolla seurataan työajan enimmäismäärää. Tämä malli on sitten mahdollista hoitaa näin. Se, tietysti me tiedetään myöskin, että loma saattaa kertyä vähemmän kuin 4 viikkoa, ja silloin se loogisin tapa on käyttää jakajana niitä todellisia työviikkoja. Muuten päädytään taas tavallaan eriarvoiseen tilanteeseen. Meillähän saattaa olla niin, että töissä on oltu vaikka työ on alkanut siinä kohtaa lomamääräytymisvuotta, että lomaa ei ole ehtinyt kertyä ja siksi vaikka pidetään vain viikon mittainen loma ja silloin on luontevaa käyttää sitten jakajana 51 viikkoa, jos on oltu vain viikkolomalla. Ja tämä jakaja eläisi tässä tapauksessa. No 4 kuukauden seurantajaksolla niin tämä tarkoittaa sitä, että meillä on jakajana 16 viikkoa, eli siis 3 16 viikon jaksoa on yhtä kuin 48 viikkoa. Ja se vastaisi siis äsken mainittua vuositason tilannetta. Silloinkin se neutralointi on siis se ratkaisu sille, mitä tehdään 4 viikkoa ylittävälle vuosilomalle tai esimerkiksi sairauslomille. Mutta silloin ongelmaksi muodostuu se, että tämä 4 viikkoakaan, eli siis se direktiivin tuntema 4 viikon vuosiloma, niin sehän ei välttämättä osu yhdelle seurantajaksolle. Me tiedetään, että koko lomaa ei ole pakko pitää lomakaudella, sitä ei ole pakko pitää yhdenjaksoisesti. Eli tästä saattaa semmoinen kirjanpidollinen ongelma, varsinkin jos nämä käytänteet sit vaihtelee henkilöittäin, niin tästä saattaa muodostua sellainen ongelma. Haasteena on myöskin se, että me tiedetään, että meidän vuosi ei ala aina 1. tammikuuta. Sen lisäksi me tiedetään, että meidän kuukausi ei ole aina 4 viikkoa. Eli tämmöinen vuosi, kuukausi, viikkorytmin löytyminen tässä mallissa saattaa olla sanalla sanoen hiukan haastavaa. Mutta kuitenkin nämä 2 mallia, tässä esitetty vuosi- tai 4 kuukauden seurantajakson mallit, nämä mukailee sitä hallituksen esityksen malleja ja tuottaa vuoden enimmäistyöajaksi 2304 tuntia vuodessa. Toinen vaihtoehto, mitä itse suosittelen ja kannatan, on se, että käytetään jakajana aina sitä vuoden tai käytetään sitä vuoden 52 viikkoa. Ja tällöin se vuosiloma esimerkiksi sairauspoissaolot kirjataan tai neutraloidaan kokonaan. Eli se, että se silloin ei ole väliä mihin hetkeen ne siellä mihin seurantajakson tai mihin kohtaan vuotta ne tulee, kuinka paljon niitä on, kun kaikki neutraloidaan, eli kirjataan säännöllisen työajan mukaisina tunteina. Jakajana vuositasolla käytetään 52 viikkoa. No, 4 kuukauden seurantajaksolla se tekee sen hassuuden, jos nyt näin sanotaan, että silloin jakajana on tämmöinen omituinen 17,3, joka tarkoittaa sitä, että kun meillä on 4 kuukauden jaksoja, 3 mahtuu vuoteen, että me saadaan 52 viikkoa, niin se on noin 17,3 viikkoa se 1 4 kuukauden jakso, jolloin se jakaja on vähän tämmöinen omituinen desimaalihirviö. Mutta tämä on kuitenkin siedettävä kompromissi, että päädytään muuten toimivaan ratkaisuun, jossa nämä neutraloinnit tehdään kokonaisuudessaan ja tällöin se seurantajakso voidaan aloittaa vuoden alusta 1.1. ja jaksotus voidaan toteuttaa kalenterikuukausina. Ja tämä on niin kuin siedettävä malli. Tämä malli tuottaa
neutraloinneistaan johtuen siis ihan hivenen vähemmän vuosityöajan, sitä vuoden enimmäistyöaikaa tuottaa 2256 tuntia, joka on sen 38 vuositasolla vähemmän tunteja, mitä siis enimmillään työntekijälle voidaan tämän mallin ratkaisuilla teettää, joten semmoinen pieni häviö siinä tapahtuu, mutta muuten niin suosittelen tämä koeponnistettuna on toimivampi ratkaisu käytännössä toteuttaa. Mutta niin kuin sanottu, niin ratkaisuja voi olla useita. No sitten on tämmöisiä hiukan erityiskysymyksiä siihen, että mitä sitten, jos työsuhde on lyhyempi kuin seurantajakso, niin tulkinta on se, että sillä ei ole vaikutusta tähän laskentaan. Ei ollut ylitöiden aikaan eikä ole nytkään. Eli lähtökohta on se, että nämä tunnit ei saa ylittää keskimäärin sitä 48 tuntia 4 kuukauden jaksolla. Joten jos sitä työtä tehdään tässä kuvaajassa esitetyllä tavalla, tehdään tämmöisissä pätkissä, niin sieltä otetaan se tasoittumisjakso ja seurantajakso 4 kuukautta ja katsellaan sitten kulloisenkin työsuhteen aikana tehtyjä tunteja. No tästähän voisi joku ajatella niin, että no sittenhän ne pystyy esimerkiksi tässä esitetyllä 2 kuukauden jaksolla teettämään ihan hulluja 21 tunnin päiviä. Käytännössä siellä on kuitenkin sitten nämä vuorokautiset ja viikoittaiset lepoajat rajoittaa esimerkiksi tätä muuten työaikajärjestelmistä tulevat edellytykset rajoittaa tätä, että tuommoista 21 tunnin päivää ei voi tehdä toistuvasti eikä muutenkaan. Ja se, mikä tässä niin kun työaikasuojelullisesti menetetään, niin se tavallaan se siedetään. Eli ajatus on kuitenkin niin, että se työajan kuormittavuus periaatteessa tasoittuu sitten siellä työttömyysjaksolla, jolloin työtä ei tehdä lainkaan. Eli tämä on sellainen, voisiko sanoa, riski, jonka lainsäätäjä on tavallaan ottanut, että se seurantajakso ei elä sen työsuhteen keston muassa. No niin, siinä oli työajan enimmäismäärän seurantaan liittyvät kalvot ja toivottavasti mä todella toivon, että näistä konkretisoinneista ja tulkinnoista oli teillä käytännön hyötyä. Se on ollut meillä päivystyksessä iso kysymys ja voin taata ja luvata, että myös valvovan viranomaisen näkökulmasta niin se kysymys ei ole helppo. Sitten siirrytään työaika-asiakirjoihin, eli huomattavasti jo tutumpaan teemaan. Ja siellä tämä työvuoroluettelo, siihen tuli pieniä muutoksia, pieniä kevennyksiä, voisiko sanoa näin, mutta lähdetään perusasioista. Eli työvuoroluettelo on siis työajan suunnitteluun liittyvä asiakirja, joka on laadittava jokaiselle työpaikalle. Sieltä on löydyttävä säännöllisen työajan alkamis- ja päättymisajat, täsmällisinä kellonaikoina ilmoitettava ja myöskin tämä päivittäisen tauon, eli siis käytännössä ruokatauon ajankohta on sieltä työvuoroluettelosta löydyttävä. Se on laadittava samaksi ajanjaksoksi kuin tämä tasoittumissuunnitelma. Mehän seminaarin aluksi puhuttiin siitä keskimääräisestä säännöllisestä työajasta, johon tämä tasoittumissuunnitelma liittyy, niin on hyvä huomata, että myöskin sillä on vaikutusta työvuoroluettelon suunnitteluvelvollisuuteen. Ja tässä on kuitenkin semmoinen poikkeus, että jos puhutaan hyvin pitkästä tasoittumissuunnitelmasta, niin tai muuten se työ on epäsäännöllistä, niin jos se on erittäin vaikeaa tämä työvuoroluettelo tehdä samaksi ajaksi, niin siitä voidaan poiketa. Työvuoroluettelo on kuitenkin laadittava vähintään viikoksi, ja mikäli työntekijöiden edustaja tai työntekijä sitä vaatii, niin varattava tilaisuus sitten kertoa mielipiteensä. On tavallaan tärkeää mieltää sen työvuoroluettelon tärkeys työntekijän näkökulmasta siinä, että se työ ja vapaa ja yhteensovitus onnistuu. Se on myöskin tämmöinen työhyvinvointikysymys, että työvuorosuunnittelu on tehty oikein. Työvuoroluettelo on säilytettävä
toisin kuin aikaisemmin, niin nyt tästä on nimenomainen säännös työaikalaissa, että työvuoroluettelo on säilytettävä kanneajan päättymiseen saakka. Meillä oli siis tällainen ajatus, on oikeuskirjallisuudessakin tunnustettu jo aikaisemmin, että tämä työvuoroluettelon säilyttämisvelvollisuus on ollut olemassa, mutta nyt se on nimenomaisesti kirjattu lakiin. Ja siitä poikkeuksena tietysti se, että jos työaikakirjanpitoa pidetään niin säntillisesti, että sieltä nämä samat asiat ilmenee, niin sitten erillisesti sitä työvuoroluettelua ei tarvitse säilyttää, mutta niistä muodostuu myös yhdessä sellainen hyvä kombinaatio. Ne on kuitenkin, jos ajatellaan kanneajan päättymisen saakka ja esimerkiksi työaikaa korvauksiin liittyviä riitoja, niin on hyvin tärkeää säilyttää myöskin nämä työvuoron luettelot. Työvuoroluettelot tosiaan saatettava työntekijöiden tietoon kirjallisesti, hyvissä ajoin ja viimeistään viikko ennen työvuoroluetteloajan jakson alkamista. Tästä huomiona se, että tähän liittyviä työehtosopimusmääräyksiä on lukuisissa työehtosopimuksissa, eli myöskin tähän antamisajankohtaan tai esimerkiksi työvuoroluettelon jakson pituuteen liittyviä säännöksiä on paljon, eli kannattaa tutustua omaan työehtosopimukseen. Mutta tämän antamisen jälkeen niin sitä työvuoroluetteloa ei sovi muuttaa, muuta kuin työntekijän suostumuksella tietysti ja sitten laki tuntee tämän työiden järjestelyihin liittyvät painavat syyt. Tähänkin on lukuisia poikkeuksia työehtosopimuksissa. Mutta sellainen huomio, joka nimenomaan tässä työsuojeluviranomaisen edustajana haluaa huomauttaa, että tämä työntekijän suostumus ei voi olla pysyvää. Eli haluan sanoa, että ei tämmöistä pysyvää suostumusta tai sopimusta siitä, että minun työvuoroluetteloani saa aina muuttaa. Esimerkiksi vaikka säätilanteen muuttuessa, niin meidän käsityksen mukaan tämä ei ole mahdollista, vaan tämä suostumus toteuttaakseen lainsäätäjän tahtoon, niin se on mahdollista vain sen jälkeen, kun se työvuoroluettelo on annettu. Eli työntekijä on tullut tietoiseksi, minkälaisia työvuoroja hänelle on suunniteltu. Ja siihen liittyen niin tämmöinen huomio. Ne kevennykset, joita vähän lupailin, niin liittyy nimenomaan tämmöisiin poikkeuksellisiin työaikajärjestelmiin, jos nyt näin sanotaan, tai poikkeuksellisiin, mutta tilanteissa, joissa työaika on niin säännöllistä, eli se sijoittelu ei vaihtele käytännössä siis niin, että voidaan todeta, meillä tehdään töitä 8-4, se saattaa jopa olla mainittulla työsopimuksessa tai se löytyy intrasta tai se on ilmiselvää, että tämä putiikki on auki vaan tietyn ajan, niin silloin tämä työvuoroluettelo voidaan antaa toistaiseksi voimassa olevana. Ja silloinhan työvuoroluetteloksi käytännössä riittää se, että työtä tehdään maanantaista perjantaisin 8 ja 16 välillä ja ruokatauko on 11-12. Eli käytännössä siis tällainen pysyvä työvuoroluettelo voidaan antaa. Tällainen on ollut käytäntönäkin vanhan lainkin aikaa, mutta nyt se on nimenomaisesti mainittu laissa. Myöskin liukuvaan työaikaan ja joustotyöaikaa koskeva sopimus korvaa työvuoroluettelon silloin kun siinä on riittävästi näitä työajan sijoitteluun liittyviä periaatteita, eli käytännössä niin, että myöskin silloin se on syytä tehdä kirjallisesti, liukuvan työajan sopimuskin kirjallisesti, ja siellä mainita nämä riittävästi tämä työajan sijoittelu, niin silloin se voi korvata tämän työvuoroluettelon ja keventää siinä mielessä sitä työnantajan hallinnollista taakkaa. Vaihteleva työaika, siihen liittyvät työvuoroluettelon kommervenkit on laissa olleet jo jonkin aikaa, silloin kun vaihtelevaan työaikaan, eli niin sanotusti nollasopimuslaihin ja muihin tällaisiin tarvittaessa töihin kutsuttaviin lainsäädännöllä puututtiin, silloin siihen tuli myöskin säännöksiä työvuoroluettelon liittyen. Ja siinä muistutuksenomaisesti on hyvä huomata, että jos esimerkiksi työajasta on sovittu 10 ja 30 tunnin viikkotyötunnin välillä, niin mikäli tämä työaika
työvuoroluettelon jaksolla ylittää sen vähimmäisajan, eli tässä esimerkin tapauksessa sen 10 tuntia, niin silloin työntekijälle on varattava tilaisuus ilmoittaa, että missä määrin ja millä edellytyksillä hän voi yli sen 10 tunnin ottaa vastaan niitä töitä. Ja tämä on sellainen asia, jonka uskallan valvontahavaintojen perusteella sanoa, että tämä ei ole kaikkialla aina muistissa. Tämä sama asia liittyy nimittäin myöskin se tarvittaessa töihin kutsuttavat silloin, kun me puhutaan nollatuntilaisista, niin kaikki sen nollan ylittävät, niin pitää tältä työntekijältä tiedustella, että missä määrin hän seuraavaan työvuoroluetteloon on mahdollisuus ottaa näitä vastaan. Ja tämä on asia, joka käsitykseni mukaan kyllä herkästi unohtuu työpaikoilla. Työaikakirjanpito sitten taas säilyi aika lailla muuttumattomana, joka on sinänsä ehkä siunaus tässä kaikessa muutoksessa, mutta toisaalta voi olla, että itse olisin henkilökohtaisesti kaivannut sinne jonkinlaista työajan enimmäismäärään liittyvää seurantavelvollisuutta, mutta yhtä kaikki työaikakirjanpitosäännös pakottavaa oikeutta, eli tästä ei voi toisin sopia. Tätä pitää jokaisella työpaikalla, jossa työaikalakia noudatetaan, niin työkirjanpito pitää. Sen laiminlyönti on myös rangaistavaa. Se on hyvä huomata, että jopa rikoslakirikoksena rangaistavaa, joten tähän asiaan on syytä jokaisella työpaikalla keskittyä. Säännös, niin kuin todettua, pysyy muuttumattomana, eli siellä edelleen on kaksi vaihtoehtoista tapaa tätä kirjanpitoa pitää, eli joko tämä säännöllisen työajan tunnit ja sitten nämä erilliset työaikalajit eriteltynä, tai sitten vaihtoehtoisesti tämä kaikki tehdyt tunnit ja erikseen sitten ylihätä- ja sunnuntaityöt. Eli nämä kaksi vaihtoehtoista tapaa ja myöskin näistä erityislajeista sitten suoritetut korvaukset pitää jossain näkyä. Mehän tiedetään, että työaikakirjanpito voi muodostua useammasta asiakirjasta, eli kaikkien ei tarvitse olla yksissä kansissa, mutta totta kai se on helpompaa, mikäli nämä kaikki tiedot löytyy helposti vaivattomasti yhdestä paikasta ja ennen kaikkea ilman laskutoimituksia. Tähän liittyy niin kuin vanhastaankin, niin myöskin tämä kanneajan päättymiseen asti säilytysvelvollisuus, eli puhutaan siis joitain teknisiä poikkeuksia lukuun ottamatta, niin puhutaan siis kalenterivuodesta ja kahdesta seuraavasta vuodesta. Tämä kanneaikahan on monimutkaisempi pykälä, mutta pääsääntö on siis se, että työkirjanpito pitää säilyttää kalenterivuosi ja sitten kaksi seuraavaa vuotta. Tämmöisen historian havinan otin tähän, eli tällaista työajan seurannan perinteistä mallia on iät ajat työsuojeluhallinto jakanut, ja tämä ei ole mihinkään vanhentunut, mutta tietysti suotavaa on, että tässäkin otetaan digiloikkaa ja tämä jollain muulla kuin ruutupaperilla hoidetaan, mutta sinänsä työajan seurantamalli ei ole mihinkään muuttunut. Joustotyöaikaan sitten taas paneudutaan enemmän siinä myöhemmin keväällä olevassa asiantuntijatyön työaikakysymyksiin liittyvässä seminaarissa, mutta tässä työaikakirjanpitoon liittyvä asia joustotyöajan osalta on se, että siinä tavallaan tämä työaikakirjanpidon pitovastuu siirtyy työnantajalta hivenen sinne työntekijän suuntaan. Viimesijainen vastuu työnantajalla säilyy kyllä, mutta se tieto, jota tuotetaan työaikakirjanpitoa varten, niin tulee työntekijältä. Ja silloin työntekijä ilmoittaa nämä työtuntinsa viikkotasolla ja niin, että selviää myös, milloin tämä lain edellyttämä viikkolepo on pidetty, niin sillä tarkkuudella ilmoittaa ne työnantajalle, joka sitten vie ne yrityksen työaikakirjanpitoon. Eli tässä se tavallaan se vapaus, jota joustotyöajan myötä työntekijälle suodaan, niin luo sitten myöskin tämmöisen kirjaamisvastuun. Lisäksi työaikapankkiin liittyviä asioita pitää löytyä työaikakirjanpiton yhteydestä, eli niitä mitä työaikapankkiin on kerrytetty ja toisaalta miten niitä on sieltä säästetty, niin nämä asiat pitää myöskin olla liitettynä sitten työaikakirjanpitoon. Mutta tässä oli se kokonaisuus, jota ajattelin teille tänään esitellä, ja kiitoksia oikein paljon omasta puolestani, ja toivottavasti myöskin kysymykset siellä chat-osiossa on käyneet kuumana, ja olette myöskin sitä kautta vastauksia kysymyksiin saaneet.
Kiitos Aki. Otetaan tähän loppuun vielä muutama käytännön asia. Tosiaan, saisinko seuraavan tien? Kiitos. Eli tosiaan muistakaa, että chat on auki vielä vartin, tai voimme tarvittaessa pitää puolikin tuntia sitä auki, että saadaan vastattua mahdollisimman moneen teidän kysymyksistä. Ja chattia pääsee tosiaan lukemaan myös myöhemmin siitä osallistujalinkistä, josta liityitte tähän verkkoseminaariin. Eli jos ette nyt ehdi jäädä linjoille, niin voitte myöhemmin käydä katsomassa näitä vastauksia, kun tulette siitä sähköpostiin tulleesta linkistä katsomaan tallennetta. Ja tallenne tosiaan viedään myös sivulle työsuojelu.fi/live3, mutta siellä niitä chat-vastauksia ei valitettavasti näy. Ja esitysmateriaali tosiaan on jo tuolla nettisivulla. Ja jos et kuitenkaan ehdi saada vastausta kysymyksiisi tässä verkkoseminaarissa, niin voit soittaa työsuojeluviranomaisen puhelinneuvontaan. Se on auki arkisin 9-3. Kannattaa katsoa myös, jos vastaus löytyisi meidän verkkopalvelusta työsuojelu.fi. Saanko seuraavan dian? Ja kuten jo tulikin esille tässä aikaisemmin, niin meillä on toinen verkkoseminaari tulossa 5. toukokuuta. Kannattaa jo nyt laittaa päivämäärä kalenteriin. Ja kellonaika on vielä auki. Siihen voitte esittää toiveita palautekyselyssä, joka lähetetään teille heti tämän verkkoseminaarin jälkeen. Ja tämän verkkoseminaarin aiheena on tosiaan asiantuntijatyön työaikakysymykset, kuten joustotyöaika ja työaikapankki. Ja teille tosiaan tulee sitten kutsu sähköpostilla lähempänä tuota verkkoseminaaria. Tietoa tulevista työsuojeluhallinnon tapahtumista ja muista ajankohtaisista työsuojeluasioista saa myös esimerkiksi tilaamalla meidän uutiskirjeen. Se julkaistaan 4 kertaa vuodessa ja sen voi tilata sivulta työsuojelu.fi/uutiskirja. Ja tietoa saa tietenkin myös seuraamalla meitä sosiaalisessa mediassa. Nyt on aika kiittää teitä osallistumisesta ja toivottaa oikein mukavaa tiistai-iltaa kaikille. Nähdään taas tulevissa verkkoseminaareissa. Hei hei!